Joo, tulen tänne koko Helsingistä asti. Me ollaan nyt tosi iloisia kyllä, että saatiin teidät tänne vieraiksi. Tervetuloa. Kiitos, kiitos. Kiitos. Mä oon Mariana Hietälä ja mä oon täällä Metson musiikki- ja lehdet-osastolla töissä. Ja hetken aikaa juteltaisiin tässä ennen kuin päästetään teidät esiintymään. Eli aloitetaan ihan semmoisesta, että te olette kuitenkin tehnyt molemmat musiikkia jo ennen tätä sitku-bändiä, niin miten te päädyitte tekemään sitten sitä musiikkia yhdessä? Se oli hauska. Itse asiassa meillä oli, molemmat tehtiin tosiaan itsekseen soolona musiikkia, mä tein räppiä ja Rosa kierteli kitaran kanssa. Ja sitten meidät oli buukattu samaan tapahtumaan 2014 vai 15 kesällä, en muista. Espan lavalle Helsinkiin. Joo, 14. Joo. Sitten me nähtiin siellä backerillä ja moikkailtiin ja sitten kuunneltiin toistemme setit. Ja molemmat tykättiin toistemme musiikista niin paljon, että sitten Rosa kysyi multa itse asiassa, että hei Tiia, että haluaisitko tulla fiittaa, että mulla olisi tosta C-osa, siihen sopisi rapit ja tai joku. Ehkä siitä tuli vähän enemmän kuin C-osa. Se oli me tavattiin, se oli jännä, kun tavattiin, kun niin kuin heti ennen kuin tiedettiin kumpikaan, että mitä musaa tehdään ja ollaanko edes muusikkoja, vaan se oli vaan niin kuin, oltiin vaan siellä lavalla ennen soundcheckissa ja tuli vaan niin kuin moikattua niin kuin ketä tahansa, niin jotenkin heti huomasi, että ton ihmisen kanssa on hauska kemia ja niin kuin tässä tämä toimii. Ja sitten vielä kun näki ne keikat, niin se nousi ihan silleen, että ei vitsi, että ton ihmisen kanssa on pakko päästä tekemään jotain. Ja ei mulla mitään biisiä ollut. Mä vaan sanoin, että tehdäänkö jotain. Ja sitten oli tehtävä biisi. Ja se oli hauska. Mä lähetin sulle sitten semmosen niin kuin demon, missä mä soitan kitaraa. Ja sitten siellä oli tyhjiä paikkoja, mihin laittaa sitten räppiä. Ja sitten tää biisi itse asiassa on meidän levyllä. Antaa muiden miettiä. Eka biisi, mikä tehtiin yhdessä. Sitten me yhdessä sit rakennettiin siihen se C-osa ja vielä ja jäätiin koukkuun siihen, että tehdään yhdessä biisejä. Kyllä, kyllä. Ja sitten siitä tulikin levy ja sitku ja nyt me ollaan Tampereella. Eli siis olitteko te samassa paikassa, kun te teitte sitä biisiä vai miten te niinku rakennatte sitä, miten te teitte biisinne? Mä itse asiassa silloin asuin vielä Oulussa ja sitten Rosa laittoi mulle, lähetti niinku jossain WhatsAppista jossain sen biisi ja sitten mä tulin menin Helsinkiin sitten lomilla vartavasti. Hengattiin siellä Rosan kämpillä ja tehtiin musaa ja sitten mä muutin Helsinkiin ja sitten me tehtiin siitä biisi kanssa, nimi on Helsinkiin. Me vähän vaihtelee se, että miten me tehdään niitä biisejä, että se niinku tosi paljon niinku joko jommalla kummalla on tosi vahva ajatus jostain aiheesta tai sitten se syntyy yhdessä ollessa. Ne ei ole niin kuin yhtä kaavaa, millä me tehdään. Ja myös on tullut nyt, kun tehdään ja tuotetaan näitä biisejä pidemmälle, niin sitten meidän tähän niin kuin mahdollisesti ensilevylle saattaa tulla sitten semmoisia levyjä, missä ei ole pelkästään minä ja Tiia kirjoittajana, vaan on mukana esimerkiksi meidän tuottaja Erno, niin hänen kanssa sitten musapuolta. Mutta sanat kyllä varmaan pysyy edelleen meidän hallussa. Niin just, ja se levyhän on siis tässä. Se on tässä on ollut vähän kaikenlaista. Hyvä levy, lainatkaa se. Meillä on lisää niitä tuolla aineistonäyttelyssä. Mä oon kuunnellut tätä nyt tosi paljon. Ja musiikki on semmoista tosi hyvän tuulista tai semmoista, että mulle tulee siitä ainakin aina tosi hyvä mieli. Ja mä muistasin, että sä oot jossain sanonut, Rosa, jossain haastattelussa tai videossa tai jossain, että se musiikin tekeminen on vähän niin kuin terapiaa tai semmoista. Joo. Ainakin siis itsellä alkoi pienenä kappaleiden teko siitä, että oli nuorena välillä aika paha olla. Ja lähti niinku purkamaan semmoista oloa sitten sekä sanoihin että melodioihin. Sitä kautta oli tosi hyvä purkaa ja käydä läpi ajatuksia. Ja nytten se, mikä toi CD meillä on, niin on mennyt niinku valvuoden siitä eteenpäin. Et jotenkin, et alkuun se oli tosi niinku itsepäin kääntynyttä ja tosi henkilökohtaista.
mutta siitä pikkuhiljaa on niin kuin lähtenyt avartumaan se, että mistä tekee kappaleita ja mihin suuntaan myös kohdistaa niitä, että onko tämän kappaleen tarkoitus saada minut tuntemaan oloni paremmaksi vai haluaisinko ehkä tuoda sen tunteen jollekin toiselle. Sen siitä kyllä huomaakin. Sitä on mietitty sitä asiaa ja työstetty tosi paljon. Kuinka kauan teillä meni tuollainen tekemiseen? No, jos miettii siitä 2014 kesästä, kun tavattiin ja sitten tehtiin heti se Antaa muiden miettiä -biisi ja sitten levy tuli 2018, niin silleen 4 vuotta, mutta sitten studiossa me oltiin aktiivisesti ehkä 1,5 vuotta. Joo, ja sekin oli silleen, kun meillä ei oikein ollut, no me tehtiin sitä niinku tosi hajanaisesti, että me ei saattu olla sellaisia intensiiviviikkoja, niin vaikka se 1,5 vuotta kuulostaa tosi pitkältä ajalta, niin varmaan jos olisi alusta asti istuttu yhdessä paikkaan, niin se olisi ollut 2 kuukaudessa ohi. Niin, niin just, että se saisi sillä tavalla niinku kypsyäkin siinä sitten. Varmaan ihan hyvä asia, että saa tehdä pidemmän aikaa. Joo. Joo, te teette itse teidän omat biisit, mikä ei ole pop-musiikissa mitenkään hirveän selvää aina kaikille artisteille, niin saa tehdä niiden biisit itse. Ja te olette päässeet tuohon tuotantokoneistoon tavallaan niin kuin aika hyvin sisälle, niin miten te olette onnistuneet ja miten te sitten saatte pidettyä itsellä sen päätän tavallaan siitä, että millaisia biisejä tulee? Silloin kun meidät sainattiin, niin meillä oli semmoinen käsitys, että isot levyyhtiöt kusettaa ja ne on vihollisia. Ja et me mentiin sinne niin kuin hampaat irvessä, nyrkit pidettiin, me oltiin silleen, nyt me saadaan, okei, nyt meidät pyydettiin niin kuin Sonin A, että pyysi meidät tänne ja nyt me nyt taistellaan. Ja se oli aika aseesta riisuvaa, koska meidän ensimmäinen pointti siellä oli se, että me halutaan sitten tehdä itse meidän biisit. Ja meidän A-tär niin kuin rupesi nauramaan siinä tilanteessa ja sanoi, että te ette olisi täällä ja mä en sainaisi teitä, jos te ette tekisi itse. Et meidän kokemus on onneksi ihan päinvastainen kuin mitä sitten se kuva on. Joo, ja sitten A-tär on käynyt ehkä niinku 2 kertaa meidän studiosessioissa. Kuuntelee siitä ovelta, näyttää peukku hyvä, jatkakaa. Ei ole meidän musiikkiin kyllä niinku puututtu. Eikä me suostuttaisi siihen, että puututaan. Me ollaan oltu kyllä tosi onnekkaita. Tiedetään tapauksia, missä vaikka biisit ei mene läpi ja niitä ei julkaista. Ja tiedetään tapauksia, missä niinku käsketään uudestaan kirjoittamaan. Välillä ehkä olisi parempi, jos itsekin olisi kirjoittanut asioita uusiksi, mutta niin. Yksi muutos me tehtiin, mikä meiltä pyydettiin, se oli Helsinki-biisi. Siinä oli alussa semmoinen känninen karaoke, semmoinen alku, mikä oli meidän mielestä ihan sika hyvä. Me oltiin ihan. Me voidaan vaikka vetää se tässä keikalla sillä tyylillä. Todellakin. Sitten meille sanottiin, että muuttakaa toi intro. Että tehkää sit vähän cleanimpi ja siistimpi, niin sit se soi radiossa. Kyllä. No, muutettiin intro, mutta ei se siellä radiossa silti soinut. Kirjailijoillehan sanotaan aina hiljoi darlings. Niin, olisiko toi sitten semmoinen? Varmaan. Mistä saadaankin hyvä aasinsilta noihin kirjoihin, mitä te olette suositellut? Juu. Eli teillä oli molemmilla suosituksissa tommosia bänditoiminnasta kertovia ja sitten niin kuin muusikon sopimusopas ja sitten oli toi artisti maksaa. Kyllä. Oli myöskin, niin mitä takia nämä on teidän mielestä hyviä? No, esimerkiksi tämä artisti maksaahan on silleen hyvä just, että kun tässä me ollaan huomattu, että tähän musiikkiin liittyy niin paljon kaikkea muutakin kuin vaan se musiikin tekeminen. Se on sitä kivaa hommaa, mutta sitten tähän liittyy kaikkea ihmissopimuksia, keikkasopimuksia, mitä rahaa liittyvää kaikkea, mistä me ei olla niin innoissa aina. Niin, nämä on ollut semmoisia hyviä oppaita siihen, että miten mitä kaikkea tällä alalla pitää sopia ja just, että ei mene sormisuuhun ja osaa pitää puolia ja ollaan täältä vähän niin kuin luettu. Täälläkin on ihmisiä, jotka tekee itse musaa ja niin suositellaan todellakin selaamaan ainakin vähintään läpi nämä. Ja nämä on tapauksia, joissa nämä olisi pelastanut meitä tekemästä huonoja sopimuksia ja on tilanteita, missä nämä on pelastanut meitä tekemästä huonoja sopimuksia. Ja sitten myös tämä Lotta-Liina, joka on nämä molemmat kirjoittanut, niin siis aivan upea. Kiitos Lotta-Liina ja Muusikkojen liitto, ne on tukenut meitä ihan todella paljon. Se on upeata ja sitten toi artisti maksaa nimenomaan niin sit taas neuvotteluun, että vaikka ei olisi musiikin alalla, niin siellä siitä saa hyviä vinkkejä, että miten valmistautua neuvotteluihin.
Joo, sitä mä siinä katsoin kanssa, että Lotta-Liina Lehtinen on kirjoittanut sen ikään kuin niinku yleisoppaaksi myös. Aivan Lehtinen, Pokkinen, anteeksi. Joo, se on vain joo Pokkinen nykyään. Joo. Joo, mut joo, kyllä. Sitten teillä on muitakin suosituksia siinä. No täällähän on vaikka mitä. Meillä on tämmönen kirja täällä. Hyvä versio. Kyllä. Suomalaisista naisräppäreistä. Haluaisitko sä kertoa jotain rumakohtaista tästä kenties? No joo, siis tää otsikko esimerkiksi, hyvä verse, niin se on semmonen läppä, se tulee siitä, kun naispuoliset räppärit, varmaan muusikot muutenkin, mutta tottuna ehkä kuulemaan enemmän sitä hyvä perse-kommenttia kuin se, että hei, sähän osaat hyvin räpätä. Niin kuin, että ulkonäköön yleensä puututaan herkemmin kuin sit siihen itse sisältöön. Mutta tässä on varmaan, oliko 27 naispuolista tai naisoletettua rap-artistia. Mä oon yksi näistä täällä takakannessa hymyilen. Joo, täällä on vaikka ketä, Sini Sabotagesta Mariskan kautta Tia Karoliinaan. Tää on niinku, tää on tullut tänä vuonna ja tää on siitä hauska, että tää on tehty muistaakseni noin 2 vuoden ajalta haastateltu ihmisiä. Munkin kaikki haastattelut, nyt kun mä luin tän, niin ne on niinku, oliko ne 1,5 vuotta sitten tai 2 vuotta sitten jopa. Nyt tuntuu jo niinku vanhalta tekstiltä ja se kertoo siitä, miten nopeasti suomiräppi menee eteenpäin ja se, että nyt alkaa olla viimeisiä hetkiä, että tämmönen naisista kertova räppikirja on ylipäätänsä edes ajankohtainen. Ja se on hienoa, että tavallaan, että ehkä enää ei tarvitse tehdä niin kuin naisräppäreistä erikseen kirjaa, vaan että aletaan jo päästä siihen pisteeseen, että puhutaan pelkistään räppäreistä. Oli ne sitten miehiä tai naisia tai siltä väliltä tai sen ulkopuolelta. Mutta tää on niin kuin hyvä tämmönen, kertoo tästä ajasta. Että tämmönen nyt piti ylipäätänsä vielä tehdä ja hyvä, että tehtiin. Heini Strand on tehnyt ja niin pitkä puhe. Niin, no siis toinen kirja, mitä sä suosittelit, niin kertoi pelkistä miesrappareista, että kyllä toi ihan tarpeen on varmaan. No joo, siis se just kertoo tästä ajasta, että oliko se Riimi Riimistä. 2004 tuli kirja räppäreistä, siinä ei ole yhtään naista. Että vasta 2019 voidaan tehdä räppikirja, missä mukana naisia. Mutta se kertoo siitä, että mennään eteenpäin ja niin kuin hommat muuttuu ja kehittyy. Ja Suomessa ollaan kuitenkin vielä, ollaan hiukan kuitenkin jäljessä tuosta vaikka Amerikan räppiskeneestä, jossa on ollut naisia jo pitemmän aikaa. Ja vaikka ihan Ruotsissakin ollaan jo paljon, siellä on Silvana Imamit ja muut kaikki siistit. Suomi tulee vähän jäljessä aina, mutta kyllä täältä körötellään. Niinpä. Aina. No mitäs, Rosa-Maria, sulla on siellä kans jotain suositeltavia juttuja. Kyllä, mikäs täältä ensin? Mulla on siis tosi laaja, tai siis mä en osannut nyt tehdä mitään teemaa. Tiialla on tosi hienosti niin kuin räppiä ja musiikkiaiheisia. Eikä mulla se oli laittaa, koska me tykätään siitä, että me saadaan mahdollisimman paljon suosituksia. Mäkin olen lukenut nyt monta hyvää kirjaa, no niin, mitä mä en aivan loistavaa. Joo, no siis mä itse asiassa näen ehkä tonne paremmin. Mä oon suositellut esimerkiksi, no yksi teema voisi olla toi sankaritarinoita tytölle. Sitten on Tirlittan. Sä hienosti laitoit ne 3 mulle. Tirlittan ja sitten järjestyksiä Riina Maksila. Järjestyksiä oli varmaan siinä. Joo, sulla on vähän semmosia teemoittain meneviä. Joo, niin noi on semmosia, siis suosittelen tosi vahvasti lukemaan. No, onko sulla jotain kysyttävää? Mä voin niistä puhua, mutta mä vaan keksin mitään. Mulla on niin laajasti. Onko sulla niinku joku näistä, mitä sä oot suositellut, niin onko sulla ihan erityisen semmoinen omaan sieluun menevä tai koskettava? No kaikki nuo, jotka olen nyt tässä listannut, niin noilla on kaikilla ollut niin kuin iso henkilökohtainen merkitys mulle. Ja mä voisin nostaa tuolta esimerkiksi, no nyt mulla lyö ihan tyhjää. Ootas, no esimerkiksi se tossa ei nyt näy sitä, mutta toi se Frankl. Toi ihmisyyden rajalla. No niin, elikkä siis tämmönen, mulla ehkä yksi teema oli just tää Leiri 14, sitten Frankelin kirjoittama, miten se lausutaan, ja sitten Sielujen saari. Niin nää käsittelee semmoista niinku, että miten niinku ihminen
mitä ihmisyys on ja miten se määrittyy ja miten se niin kuin käyttäytyy erilaisissa ilmapiireissä. Esimerkiksi Frankl on itse keskitysleireillä leireiltä selviytynyt logoterapeutti tai kehittänyt logoterapian. Ja mua kiinnostaa tosi paljon se teema, että miettii, että ja sitten taas tässä leiri 14 on Pohjois-Koreassa elämänsä viettänyt vuonna 82 syntynyt nuori ja miten hän, kun hän pakeni sieltä sitten länsimaalaiseen maailmaan, niin miten niin kun, mitä eriväisyyksiä siinä on ja miten niin kun sä säilytät ihmisyyden ja elämän tarkoituksen tollaisissa paikoissa. Niin kuin aikaisemminkin sanoin sitä, että musiikki oli mulle yksi tapa niin kun säilyttää elämän tarkoitusta ja tuoda voimaa niin kun elämään, niin jotenkin tuossa sitten näissä kirjoissa ehkä sukelletaan vielä syvemmälle siihen, että miten suuri merkitys on tarkoituksella ihmisyydessä. Tähän on muuten todella hyvä lopettaa tämä haastattelu. Mä päästän teidät esiintyyn. Me pidetään ihan pieni semmoinen roudaustauko tässä ja otetaan tätä roinaa vähän pois tästä lavalta. Sen jälkeen päästään sitkulavalle. Kiitos teille oikein paljon. Kiitos.